Voin lähteä. No niin, ja tervetuloa tänne Antin tallin kolmannet syysmaastot, ja kuuman sarjan lähtö on aivan 5 sekunnin päästä. Ja 2 komennolla. Paikoillenne! Hep! Ja sinne pyrähtivät juoksijat matkaan. On 1 kierroksen, 2 kierroksen ja 3 kierroksen juoksijoita. Ja nyt lähdemme maastoon seuraamaan tilanteita. Koko viime vuoden ja edellisen vuoden kärkipää on lähes kokonaan mukana, Viinski Malista lukuun ottamatta. Ja tämän syksyinen Antin tallin maastojuoksu on osa valmistautumista seurajoukkueiden Euroopan mestaruusmaastojuoksuihin, jotka juostaan helmikuun 2. päivä Portugalissa, Albufeirassa. Ja siellä on kilpaveikkojen joukkue miesten alle 20-vuotiaiden tai alle 19-vuotiaiden sarjassa edustamassa Suomea ja Mikkeliä. Ja sieltä tulee kärki. Ja tasaisesti koko kärkiryhmä. Eetun johdolla Ville seuraa Eden 3, Veikko 3, Eden 4. Tasaista on. Ja sieltä tulee kärkikaksikko Fanni ja Laura. Laura otti siinä johdon. Ensimmäinen kierros kohta takana. Ja sieltä tulee tänään tytöt 13 sarjassa kilpaileva Kielo Lauhakari johdossa. Ja Emilia Ellonen seuraa. Ja Emilian perässä Vieno Kukkamo. Ja Vienon perässä Saimi Kukkamo johtaa tytöt 7-vuotiaiden sarjaa. Tuonne. Ja kevyt on askel. Hyvä. Ja hienosti Saimillakin menee enää 100 metriä matkaa maaliin. Ja sieltä tulee pojat 11 kärki. Miko Lehtinen. Hyvä. Oho, ja matka jatkuu. Ja sieltä tulee pojat 7-vuotiaiden kärki Eetu Lehtinen. Hyvä. Ja noin on kaikkien sarjojen kärki saapunut ensimmäisen kierroksen väliaikapaikalta. Ja nyt tulee sieltä jo toisen kierroksen. Nyt on ratkaisu tapahtunut. Ja Ville Viitakoski on ottanut johtopaikan. Ja eroa on noin 30 metriä. Eetu seuraa Eiden toisena 5 metriä perässä. Ja Veikko vielä taisteluetäisyydellä ennen viimeisen kierroksen alkua. Siellä 4. Ja nyt sieltä tulee 2,4 kilometrin loppuratkaisu. Aivan tasoissa Laura ja Fanni. Kumpi ensimmäisenä maalissa? Ja Fanni metrin verran edellä. Ja 11-vuotiaiden tyttöjen 1 kierroksen nopein oli Vieno Kukkamo. Ja
pojat 11 nopein oli Miko Lehtinen, tytöt 7 Saimi Kukkamo ja pojat 7 Eetu Lehtinen. Ja nyt odotellaan 13-vuotiaiden tyttöjen kärkeä. Siellä oli Kielo Lauhakari ja Emilia Ellonen varsin tasaväkissä tilanteessa. Ja odotellaan maaliin myös jo Antintallin maastojen tämän vuoden poikien ja miesten pääsarjan voittajaa. Onko Ville Viitakoski tänään nopein? Ja sieltä näyttää, että Ville tulee tänään nopeimpana. Kyllä. Eli Ville Viitakoski on tänään miesten sarjan nopein. Ja vielä muutamat metrit ja Ville maalissa noin. Ja siinä tulee toisena Eetu Valtola ja samaan aikaan 13 tyttöjen voittajana Kielo Lauhakari. Ja Eiden Kotilainen pronssilla tänään. Ja Emilia Ellonen tänään 13-vuotiaiden tyttöjen hopealla. Ja Emilialla oma sarja vielä tytöt 10. Mutta tänään vähän vanhempien sarjassa, kuten Kielokin. Kyllä. Ja Veikko Korpikallio tänään kaikkensa antaneena 4. Vahva juoksu myös Veikolta ja maalissa noin. Niin, täällä on meillä tämän päivän miesten sarjan kärkinelikko. Aloitetaan voittajasta ja Ville oli tänään nopein. Mites missä vaiheessa ratkaisu tapahtui? No, näin tässä on toinen kierros alkoi niin lähdetään vetämään. Niin ei sitten tullut muita siihen. Muut vaan jäi. Niin, joo. Elikkä sitten joo. Ja tänään oli aika ylivoimaisia suverenin näköistä vahvaa menoa. Onnittelut. Mutta ei siinä paljon jäänyt kyllä sitten hopeamitalistikaan loppujen lopuksi. Elikkä Eetu, mites tänään kulki? Hyvin kulki. Joo. Toisella kerrassa hyvin lähti kiristämään. Joo. Joo. Et arvannut sitten, oliko siinä yhtään ajatusta, että lähtisi Villen mukaan? Ei vaan ajattelin, että on vaan rauhassa sillä, että jaksaa vikaankin kierroksia. Ei sinänsä tullut eteen. Joo. Ja loppu tuli vahvasti. Joo, hyvä veto tänään. Onnittelut. Kyllä, hienoa. Ja tästä kohti talven kisoja ja leirejä ja muita. Hyvä. Ja ensi kesän kisoja totta kai. Näin. Hyvä. Ja pronssilla tänään Eiden Kotilainen, mites tänään kulki? Joo. Kyllä. Ja treenit on sujuneet hyvin, ollut kovaa harjoittelua joo, mutta tämä meni siinä harjoittelun lomassa hyvin. Ja miten siinä kun Ville lähti, niin oliko yhtään ajatusta, että mukaan? Ei oikein. No. Alussa lähti vähän sellainen, että ei lähde tänään. Olen kuitenkin kokeilemassa. Mutta hyvin kumminkin meni ja pronssia. Ja sitten otetaan vielä tästä nelossiaan tänään vetässyt Veikko haastatteluun. Oliko niin, että Veikko, nyt mä en muista, että ootko Antintallin näissä maastoissa ollut peräti voittanut jossain kohtaa vai? Kyllä joo, eli viimevuotinen voittaja, tänään nelossia. Mites tänään miten? Jonkin verran paino 1,5 viikkoinen sotaharjoitus. Joo. Ei oikein intissä päässyt treenaamaan muuta kuin sotataitoja, niin huomaa, että vähän kuntoa. No niin. Painaa jonkin verran. Joo. Huomaa, että paino on tullut vähän lisää. Joo. Mutta niin siihen nähdään erittäin vahva juoksu tossa ja kyllä ja joo, ja ajatuksessa vahvasti ensikausi kuitenkin niin joo. Kun on noin tärkeimmät tasokokeet sun muutta saatu intistä, niin keväästä tarkoitus taas treenaamaan. Kyllä, joo. Ja vielä tässä yhteydessä onnittelut vuoden nuori Anttolalainen, niin se on hieno saavutus ja tuossa hienot Kalevan kisa sijoitukset takana ja muutenkin. Ja ihan niin kuin lyhyesti tähän vielä meidän lähetyksen loppuun, niin mites nyt ensi vuoden, onko Kalevan kisatavoitteita, siinteleekö mielessä jo? Ehkä tärkeimmät Kalevan kisatavoitteet on sitten, ei ensi kesänä, vaan sitä seuraavana. Sieltä jäi sen verran pakolla se nelossia, että mitalli olisi
tavoitteena. Ensi kaudella oikeastaan on mahdollisimman hyvä tuloskehitystä, että yrittää päästä sille samalle tasolle. Hyvä. Hieno. Joo. Kiitoksia ja tosiaan sitä kohti ja onnittelut vielä tästä ja hyvää jatkoa nyt niin eteenpäin. Ja tässä vaiheessa niin kiitoksia myöskin katsojille ja lopetetaan lähetys täältä Kalevankankaan stadionilta tähän ja näin.